Taurilta on tonttujoukot nostaneet Kissimirin pöydälle, nuo punanutut päättäneet lyödä lakon päälle. Kuinkas sujuu pukilta budjettiriihen palaverit, kuinkas on kotitöiden laita, kun muorikin on päättänyt pistää joulupukin ihan oikeisiin kotitöihin. Ja vielä viimeinen, kun saadaan palaamaan, niin tämä on kuule niin kauniisti kuule palaa tämä, että tämähän tuli hyvä, tuli tästä kuule saman tien tuo. Mitä? Et kai sinulla ollut siellä vähän kuule puhallustekniikka pelissä taas. Oho, no ei se mitään kuule. Jaha. Annapa mennä. Siinä on samalla 5., 6., 7. adventti. Pohko, pohko. Ja täällä on näitä budjettiriihen satoa, mitä tontut haluaa. Jaha, lisää työsuhdepipparia. Mm-hmm. Lisää valoa. Tosi TV-tuotantoyhtiö. Kuvaa ja leikkaa ja jne. Rusinoita pitäisi saada pullaa. Älypuhelimet kertaa tonttujen määrä. Ei kuule. Tämä tulee kuule ihan liian kalliiksi. Tulee tämä kuule. Ei. Se voi olla, että joulua ei tänä vuonna saada millään pelastettua. Halo? Korvatunturilla hortonomi joulupukki puhelimessa. Ei. Täällä se olikin. Korvatunturilla joulupukki puhelimessa. Jaa, tää on Kiikolan autokorjaamasta. Isä Kiikola, terve. No terve, isä. Kuulin, että tuon sulla laajojen kanssa jotain ongelmaa. Voitaisko me auttaa? On. Kaikki on niin sekaisin. Minä en tiedä, mitä minä teen oikein nyt. No tuuppas käymään täällä Raumalla, niin katsotaan, mitä voidaan tehdä asiaa hyväksi, jos me autettaisiin sua jotenkin. Minä lähden tulemaan sinne käymään heti. No niin, tervetuloa. Hei. Niin. Työt kutsuvat taas joulupukkia. Jaha. Onkohan siellä sinistä enkeliä tuolla? Mistäs täällä? Ei mahu. Poistetaan ensin lokari, niin sitten pystyy vaihtamaan tämän renkaan paljon helpommin. Jaa. Tää on siis mein Mutter. Jaha, se on joulupukilla nyt putki päällä. Hauska tavata putkia. Kuule, älä muuta. Mites matka meni? No aika hyvin. No sepä on hienoa, vaikka ei ollut luntakaan yhtään. Ei ollut lunta, mutta reijalaksista vaan kuule kipinäksi. No niin. Kun tulin tulemaan. Sulla oli hyvä poro, mikä veti sua. Joo, silloin kuule mahottoman neliveto. Mä kuulin, että sulla on ongelmia noiden lahjojen kanssa. On mahdoton ongelma. Sen takiahan me tuossa puhelimessa, kun juteltiin siitä, sinä sanoit, että sinulla olisi joku lahja. Joo, mukava, että voin auttaa. Hyvä. Löytyy. Siinä ei ole semmoinen juttu, että joulupukki ei millään halua ilmaiseksi ottaa, niin voisinko millään korvata? No kyllä täällä töitä löytyy, niin katsotaan joku kohde, niin pukki voi auttaa meitä täällä korjaamaan joku auto. No hyvä, se onnistuu kuule. Minulla on siitä paljon kuule. Paljon on minulla kuule sitä kokemusta. Joo, hyvä. Sitä rikkomisesta. No niin, ei mitään, niin katsotaan. Juhu, katsotaan. Joo, no niin. Tämmönen eskortti ja tuonne, niin tässä olisi vähän käyntihäiriöitä, jos pukki saisi tämän korjattua, niin sehän olisi ihan mukavaa. Käyntihäiriö? Käyntihäiriö on tullut autoon. Jaha, no hetkinen. Jaha, ei käy huomaan. Joo, otaksun. Kyllä, hiljainen on. Se voi olla toisaalta virranjakaja. Saattaa hyvinkin olla, joo. Muuten, mutta tässä ei ole enää virranjakaja tässä vuosimallissa. Niin, sitä minä tarkoitan, että tässä vuosimallissa ei nimenomaan virranjakaja ole. Ei. Se olisi hyvä, kun olisi sellainen lahjanjakaja joulupukilla. Se olisi erittäin hyvä. Kato, se on vähän niin kuin virranjakaja, mutta hetkinen, minä katson tämän. Vähän katsoa, niin vaan. Kuuntelen. Aha. Nyt taisi vika löytyä. Kyllä. Arvaappa, mikä tuon nimi tuolla on. No mikä se mahtaa olla? Se on semmoinen käynnistyksen vakaaja. No niin. Olisikohan se siinä se vika sitten? Katottaa, minä otan tuon irti tuosta nyt ensin. Tuolta. Ja.
tuolta, niin... Onpas se piukassa. Se on piukassahan, se on aina näissä porteissa ollut joo. aina. No niin. Se on niitten tehdasvika ollut. Joo, niin ollut. On, joo. No kato. Siinä se oli. Siinä ei ole ihme, kun ei käy. No, ei ole ihme, siinä se vika täytyy olla. Onko tämä on ihan irti kokonaan, kyllä. Niin ei se voi millään no, käydä tämmöinen. Ei voi, siitä on johdot aivan irti. Se on ihan irti. Joo, no, uusi tommonen pitää hankkia. Ei tarvitse. Kiitos kuule. Oikein paljon. Kyllä se käymään lähtee. Nyt ei tarvitse edes laittaa uutta, niin se käy jo. No niin, sehän on hienoa. Niin, no, tämmöinen niin. tuli hoidettua. No mitäs nyt, kun tämä työ tuli tehtyä, niin, niin nyt, tuota... Nyt on, haetaan pukille lahja tuolta, niin saa lähteä jakamaan. Loistavaa. Joo, näin me tehdään. Kiitoksia joo. oikein paljon. No, mennään niin. hakemaan. Tässä on lahja, niin saa viedä lapsille sinne. Oi, kiitos oikein paljon, kun kävit auttamassa. Tuskin olisi muuten saatu kuntoon, että pukki olisi tullut. Ei, kun minä tunnen noin vortit. No niin, mä huomasin sen heti, että joo, se oli joo. niin ammattimainen se ote siihen. Joo, se on minulle joo. ihan helppo, eli piece of kakumpala, joo. niin kuin me sanotaan korvat kunturilla sanotaan. Aika hauska oli sanonta. Joo, joo, se on semmoinen sanonta, ja minä toivotan kuule teille oikein mahdottoman paljon töitä täällä Kiikolan autokorjaamossa, ja oikein hyvää joulun odotusta. Sitä toivotan pukille ihan samaa ja hyvää matkaa. Hyvä, nähdään. No niin, moi moi. Hei. Jaha, siinä tuli huiskastua pikkusen autoa kuntoon ja lahja tienattua. Vai tämmöstä sinä olet täällä juoninut? En oo mitään juonut. En oo, lupaa varmasti en oo. Kaltakiven ja kannon, vaan... Juoninut? Juoninut? Juu, ei. Olen, mutta ei tämä oo sitä, mitä se näyttää. Ei missään nimessä, kun siinä on semmonen juttu kuule, että kun tontut vaatii ihan kaikki, vaatii kuule, niillä on nykyään siellä kaiken maailman vaatimukset, ne vaatii kuule ylityökorvaukset, yötokorvaukset ja tonttu lisään ja jne ja päälle alvi vielä ja PPM eli paikallispuhelumaksu. Ja siinä saattaa kuule muori käydä sillä tavalla kuule, että tänään jouluna niin saattaa olla sillä tavalla, että koko joulu joudutaan perumaan. Älä hermostu kuule, kato. Tekasin tontuille tämmöset kroksit. Eikö kivat? Ei se nyt niin. Näin sitä ollaan taas yhtä yötä lähempänä aattoaamun juhlaa. Onhan tuota matkaa vielä, lahjojakin ois säkit vailla. Kuinkas joulu pelastetaan hiljaisella korvatunturilla, kun pukkikin rientää työstä työhön vierahilla mailla. Sen näemme ehkä jo seuraavassa luukussa. Joulumieltä jakamassa.